Joopa joo. 12. päivä kesäkuuta ja maanantai päivä. Ei näy saatteita. Aurinko paisteloo vaan ja ei kuitenkaan kovin kuuma. 30,8 astetta näkyy näyttävän tuo lämpömittar tuossa. Meidän pitäisi lähteä Longin vaimon siskon kanssa niin vähän tien päälle. Pitäisi lähteä kahteleen sille semmonen. Pampusta tehty semmonen, miksikä sitä voisi sanoa, vähän niin kuin sängyn tapainen ja sitä ei kuitenkaan siinä tarkoituksessa käytetä, vaan nuo kylän naiset aina istuu juoruamassa siinä vaimon entisen Virman luona siinä katoksessa, niin ne tykkää istua semmoisella pampulavalla. Oho, meinaa lähteä koiran kupit jo liikenteeseen. Mutta eipähän siinä, myö käydään kohta kahtomassa, että minkälainen se sitten on, jos me löydetään. Viimeksi käytiin kahtomassa tuossa lähellä, niin ei ollut. Lupas, että niitä on tulossa, mutta sitten me ei keretty käydä kahtomassa, niin ne oli taas mennyt kaikki. Katsotaan nyt sitten, jos löydetään jostakin muualta vai onko tuossa lähellä. Katsellaan sitä asiaa. Tai ensin on käytävä suihkussa ja ihmetellään kohta lisää. Kulkeva harjakauppias meni siinä. Tultiin Longin kanssa tänne. Viimein? Aa. Täällä niin. Au. Siinähän niitä on justiinsa näitä, mitä Longi halusi tulla hakemaan. Diime? Siloi. Pääkö me? Niin, niin vaan. Anu nää. Kalai niin. Tätip nää. Tätip. Tätip. Haa. Au song. Tong an. Tätä an, tong an. Hä? Otin samalla noita pamputikkuja. Kerran täällä olla. Ei tarvinna lähteä sinne kauemmaksi liikkeeseen kuin täältäkin nyt löytyi. Viime kerralla tässä ei ollut, eikä seuraavalla kerralla. Nyt oli. Niin, maini. Niin. Lämpäällä. 400. Vänäällä maa 310. Säimä? Säi. Apa näin? ร้านที่ร้าน ไม่ไปเที่ยวไปสุพรรณ ไม่ไปทำไม จานไปไง เอาไป จานจะไปไหนต่อเนี่ย ยังไม่รู้ จานเอาไม้ไปทำอะไร ที่ทุ่งนาไง เอาไปทุ่งนาไง ใช่ ก็ต้องมีในทำอะไรก็ได้ แต่ไม้ดี ไม้ใหม่ ไม้ตรงด้วย เดี๋ยวก็ วันนี้ไม่ไปสุพรรณ อันนี้ไม่ไป วันนี้ไม่ไป พักก่อน ทำถนนบ้าๆบอๆ จริง ฝ่าย เวลาเลี้ยวกลับไม่มีที่ ด้าน
ดี๋ยวอีกสองวันวันนี้วันอะไรเนี่ยจันทร์อังคารพุธเดี๋ยววันพุธลองยืมตังค์พันนะยืมไหมยืมเอาไปซื้อเครื่องปั่นน้ำแข็งอีกสองวันตังค์แล้วได้ได้เมื่อไรให้กลับพันเดียวให้วันไหนให้กลับเดี๋ยวก็วันนี้ที่เท่าไรอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งยืมอาทิตย์หนึ่งใช่ไม่ให้เมียแล้วไม่ให้เมียไม่ให้ใครพร้อมเลยเมียไม่ให้กลับเมียนิสัยไม่ดีเมียไม่ให้กลับจริงๆเดี๋ยวลองให้กลับเองใช่ไม่ให้เมียแล้วไม่ให้เวลาให้เมียตังค์ให้หมดตังค์เครื่องน้ำแข็งมาบดน้ำแข็งไงทำอะไรน้ำแข็งนี่แข็งใส่น้ำหวานไงหน้าร้อนจะขายนี่ด้วยไหมขายที่นี่แหละพันหนึ่งใช้ได้ไหมเครื่องนี้1,2001,200ทำถนนก็ดีแล้วตังเยอะกันโอ้โหเยอะกันจริงจริงกินกันท้องจะแตกโยนี่โยนี่โยนู่นโอ้โหเต็มเลยโอ้ลืมต้องเอาโซดาเปลี่ยนต้องเลี้ยวกลับอีกแล้วขาไปก็ไม่เจอมันไม่มีโซดาเลยไม่มีโยปะโยนึกจะเซเลวิสกี้เซเลวิสกี้ไอ้สินุ่ยเลยอักกโลเลยโอสตานุกาอิสตุมาปักกันไอ้สตูตัวเสตัวตานี่วันฮัลล์วัสตาวัลล์ลาเวริลล่าตัวตาเซเลวิสวัสต์ตัวเสมาต์กาไอ้กันนี่จะไม่น่าตัวลงนึกสิทธิ์ตาสmennä tuonne vaimon firmalleen myymään noita makkaroita. Missä se jo aikaisemmin lopetti, kun se oli siinä tuolta niin vähän niinku osakkaana ensin. Mutta nyt se menee sitten vuokrapaikalle sinne myymään makkaroita taas. Se on kyllä semmonen tuuliviiri, että ei ikänä tiedä mitä tapahtuu. Aina vaihtuu mieli. Veikkaan, että tuota niin, kun se tässä sanoo, että se lopetti sen veemmyyn, niin että ei kannata. Niin kohta se taas tuota niin pyytää, että eiköhän lähetä hakemaan vettä. Eihän siinä sitten lähetä. Kehu, että kallis oli tuo laveri, että normaalisti maksaa 350, niin nyt oli 400. Mitä siitä tulloo? Jotain 11 € ehkä. Ei se nyt kallis oo. Nuo oli nuo pampukeppi häkkyrät, mitä itse ostin, niin ne oli 70. Noita tarvii aina tuolla peltohommissa ja sitten noissa puutarhahommissa ne on käteviä tukikeppiä. Ja kyllä niistä monennäköistä muutakin on värkätty, joskus vasaran varttakin. Ja muuta, ne on ihan tuota niin se on kestävätä ja kouvoa tuo pampu, siitä voi tehdä vaikka mitään. Niin noita on aina, itse asiassa en tällä hetkellä edes tiedä mitä teen noista, mutta niitä on aina hyvä olla tuota varastossa noitakin. Mihinkäs minä laitoin sen kepakkoon? Pannaan kamera kepakkoon kiinni. Joo, saa nähdä kuinka kauan se taas myö siellä sitten tuota siellä vaimon virmalla noita makkaroita, että tullaanko se taas kohta sieltä takaisin. Silloin viimeksi kun se oli siellä, kun sen piti ruveta siihen virman osakkaaksi, niin eihän se ollut monta päivää siellä, kun se taas lopetti. Onpas lintu tehdä taas törkeän tempun tuohon. Ikkuna.
Siellä olisi nyt soodaa ja siellä olisi pampukepaakoita. Täytyy laittaa tuonne talliin. Talliin ne on semmoista tavaraa, että jos jättää tähän pihalle, niin pikkuhiljaa ne vaan häviää siitä, kun porukka ajattelee, että no minä lainaan tuosta yhden ja taas kohta toisen ja kolmannen. Tuommoisiakin kaikkia varsia niistä pystyy värkkäilemään ja vaikka mitään. Pitäisköhän meidän lähteä kastelemaan se meidän pannaani vai mitä tekisi? Joo, nämä on hyviä. Hyviä eikä oo kalliita. Pignon. Pig maikua. Pig makkaa tuolla. Täällä tallissa. Se vähän... No. Lähti se kuitenkin. Ajattelin, että sais makkailla rauhassa, mutta ei se nyt oikein tykännä noista pampusaikaroista. Nämä on hyviä, nämä on vielä ihan tuoreita, kun nämä on vihreitä. Pikkuhiljaa männöö sitten semmoseks keltaisen väriseksi. Pikkusen lyhkäsempi on tää toinen nippu. Toinen on vähän pitempi, mutta nuo on just sopivia. Just sopivia, niitä on myynnissä paksuja ja ohkaisempia, mutta nää aina tuommoisia ottanut, ne on käteviä. Tuollahan niitä mulla on esimerkiksi tuolla... Siliviljelmien luona. Ei oo tullut siliä, vaikka on ollut kukkia. En tiedä tulloakokaan noihin. Nuo on semmosia siliä, että ne ei oo Taimaan siliä. Jimmy niitä mulle toi niitä siemeniä, niin mä niistä kasvattelin niitä. Osa ei tykännyt auringosta ollenkaan, ne nuupahti heti, kun aurinko rupesi paistamaan. Ja osa on kasvanut, mutta ei ne vielä siliä tie. Täällä mulla on sitten paikallista siliäkin kasvamassa täällä. Mutta ne on vielä pieniä. Tuolla noin ja tuossa ja tuossa. Tuo ei tänne lähteä kasvamaan tai sitten se tulloo sieltä vielä. Tuollakin on jotain siemeniä itämässä. Ne taitaa olla just noita ulkomaan siliä, mitä mä sitten... Mä noita laitan sitten tuonne takapihalle, kun tehtiin se katos tuonne. Tuonne. Minäpäs näytän, jos ei joku ole nähnä. Joku polttaa jossakin muovia, kyllä haisoo niin käryy. Tuolla on tuo katos ja siellä on kukkamultaakin jo valmiina. Täytyy myllätä tuota pohjaa vähän sen ja... Laittaa multaa siihen päälle, niin siihen tullaan parkipenkkiä siliä. Ei oo paljon tämä vielä ruvenna kasvamaan umpeen tämä laitos. On kyllä aika surkean näköinen. Mahoton siivu. Kyllä ne sinne äkkiä maatuu sitten. Jätkät, onko mukavaa, kun ei ole kuuma? Kuka on käynnä hiekkakasassa? Hirveä kasa hiekkaa täällä. Pai! Sinäkö se oot? Ai pai! Pai vähän kaateli, että mitäs nyt? En oo tehnyt mitään pahaa. Minä en oo tehnyt mitään pahaa, niin... Eihän se vai ole ilkeyksiä tehnyt, ei. Ei ole tehnyt ilkeyksiä, niin. No.
Joo. Singahdettiin tänne riisipeltoalueelle ja kyllä se vaan se banaani tuolta työnnättää, kastelin sen tuossa justiinsa, niin kyllä se vaan työnnättää vieläkin. Ei ole vielä peli menetetty, se työntää tuolta sisältä tuota vartta. Hyvin suurella todennäköisyydellä se siitä lähtöä vielä. Ei kuitenkaan vielä täyttä varmuutta ole, miten meidän käy. Tuolla se mennöö tuolla alapuolella sajealue, mutta näyttäisi, että nyt heräilöö tuollakin suunnassa. Jos se tuolla heräilöö, niin se mennöö tuonne Angtongiin, mutta meille pitäisi tulla niinku tuolta suunnasta, mutta siellä on kirkasta. Lähetäänpäs kotia päin ajelemaan. Mopo on tuossa varjossa, niin ei ole niin kuuma satula. Vaikka nyt ei hirveästi paistakaan, mutta kyllä se tuolta tuntuu niskaan kuumalta. Moni on suositellut minulle, että pitäisi olla se enduropyörä tämmöisissä olosuhteissa. Ja kyllä se itselläkin aina välillä käy mielessä, että semmonen olisi hyvää, mutta itse asiassa paria on vähän hotsittanutkin, mutta ne on sitten kuitenkin niin romuuks ajettuja ja paljon pyyntiä, että jäi kaupat tekemättä. Ei taida uutta vihtiä ostoa tämmösiä rytyhommia. Sataviiskymmentätuhatta patia suurin piirtein. Vähän vajaa, niin sillä sais ehkä uuden tuommoisen CRF L-malli enduropyörä. Naapuri on ruvennut tekemään peltoa. Muu. Myö vielä tässä odotellaan, että milloinka se tuu kerkiä. Jos ei se kerkiä, niin sitten tuo muu tekkö. Kunhan se saa tuo oman peltonsa tehtyä. Ei meillä siinä kiirettä ole. Oishan noita tietenkin tuota niin noita enduropyöriä, kun ruppais oikein kaahtelemaan, mutta en nyt vielä sillä lailla ole. En ole vielä sillä lailla innostuna, että oikein ruppaisi ehtimään, että mistä löytyy ja kaahtelemaan. Varmasti löytyy sopivia vehkeitä, sopivaa sopuhintaa, mutta nää nyt kaahtelee, että jos sattuu hyvää jossakin vaiheessa tulemaan vastaan, ei tässä nyt niin hirveitä kuumeita sen kanssa ole. Semmonen olisi hyvä, semmonen Honda CRF. Sitä on L-mallia ja rallymallia. Se rallymalli on vielä kalliimpia. Mä en oikein tiedä tarkkaan mitä niissä on eroa. Enemmän siinä L-mallissa muoviosia ja rallyssa on isompi tankki ja kaikennäköistä semmoista, mutta se L-läkin välttäisi meikäläiselle. Ei tarvii isoja tankkia, kun ei ole matka-ajoa. Tämä kone on pääksettänyt tuossa viikkokausia. Mutta toisaalta kyllä meikäläinen pärjää tällä vaveellakin, että ei sitä ole vielä kiveen kirjoitettu, että vaikka seuraavakin mopo tulisi olemaan vave.
loppujen lopuksi ei kuitenkaan ihan mahdotonta maastoajoa ole, ja nuo peltojen polut on suhteellisen hyviä. Mennään tuonne Tannin Virmalle. Katsotaan mitä ne siellä touhuavat. Täällä on näitä hyppyreitä taas. Kumma kun päiväkausia on ollut mahdoton tuulen vinka. Joka päivä tuuloo ihan hirveästi. Tänä vuonna ei ole ollut ollenkaan normaalia keliä, kun ei saa vettä ja tuuloa ja mahdottomat yli 40 asteen helteet ja vähän niinku kaikki kelit on ollut ihan sekaisin. Täällä on jädelökauppias. Kolmekymmentäneljä ja puoli astetta näyttää nopon lämpömittari. Joo, ei innostuta vielä siitä enduromopo-hommasta kyllä tuota. Se on vielä ihan puheensorinan tasolla. Tai no on se nyt kuitenkin sillä tasolla, että tässä puolen vuoden sisällä on kahta vehettä käynnä kaahtomassa, mutta jossakin vaiheessa voi toteutua nopeastikin, tai sitten ei toteudu ikään. Bensakin rupee olemaan lopussa, ei taida olla kotonakaan bensoa. Pitäisiköhän se käydä tankkoomassa. Täällä on myyntipöytä valaamina. Ja itse toimitusjohtajakin. Joopa joo. Alkaa olla iltapäivä kello 4. Pitäis lähtee tankkoomaan tuo nopookin tuossa muistaessa, kun ei ole kotonakaan pentsuunia yhtään pöntössä. Mahottomia tuulen mouhakoita tulee tuolta, tuommosia oikein puuskia, niin etelästä päin. Siellä kulkoo ukkosrintamia tuolla meidän alapuolella ja Bangkokista alaspäin isoja ukkosrintamia, mutta tänne ei ole nyt taas tulossa. 3 päivää ollut satteetonta ja niin se taitaa tästä eteenpäin ollakin jonkun aikaa. Ei ole kovin isoja satteen mahdollisuuksia koko viikolle. Joo. Tuo Virma tuosta pöydältä siirtyy sinne vaimon Virman luokse. Siellä on enemmän vissiin asiakkaita. Ja niin kuin aikaisemmin sanoin, niin on se tuo longi sen verran tuuliviiri, että en osaa sitten sanoa tai veikkaan, että ei se kauan siellä ole. Myötä tuulee vielä, niin pysyy ainakin hattu päässä, mutta katsotaan miten käy, kun lähdetään vastatuuleen päin. On nimittäin melkoisia tuulenpouhakoita. Mitäs täällä tapahtuu? Ja ihmettelivät siihen, ne laittaa nuo nuoriso tuommosia niin kuin melkein polkupyörän renkaita, no eikä niin melkeinkään, vaan
ihan niinku polkupyörän renkaita noihin mopoloihin. Ei varmaan mikään ajonautinto oo kyllä enää sen jälkeen. Mutta pitäähän se komean näköinen olla vehe. Sieltä tulloo koulukyyti. Isuutsu. Tenavia täynnänsä. Täynnänsä kyyti. Noita vanhoja mersuja näkee täällä kyllä aika paljon. Kyllä se on vaan hatusta pitää kiinni. Joku sanoi, että tietenkin, että pitäisi olla kypärä, mutta ei nyt sattuna matkaa. Toripäivä, niin on porukkata kyllä tällä seuvulla. CJ ei ottanut siitä hyvän liikepaikan, kun porukka kyllä liikkuu tässä. Käydäänpäs tankkaamassa. 95 on 3598 ja 91 mitä tankataan, niin on 3571. Kaunen teem kap. Kap. Kaupun kap. Ei se nyt ihan niin tyhjä ollutkaan. Mitä tuo mittari näytti? Tuo on ruvennut näyttää vähän höpöjä tuo mittari. 120 patia ja reilu 3 litroa mänsinne. Mutta sillähän mennään taas mutkasta tietä näkymättömiin. Siinäkin män yksi koulukyyti. Koulukyyti männöö kyllä vauhilla tuolla. Eellä puotteloo tenavia sinne tänne. Sehän männöö meille päin. Ei sun kai tää oo se haikara, mikä puotteloo niitä tenavia. Ei vaineskaan, ei meille enää. Ei meille enää semmoset haikarat kulukeenno. Siellä on melko täyttä ollut tuolla. Tuolla Tasonikin istui siinä rappusella. Tasoni on ollut vähän heikossa kunnossa. Kunnossa ei ole oikein työhommiin pystynyt pitkään aikaan, mutta ikämiehiähän se jo on. Niin tuossa äsken totesi, että on aina olla jonkun verran täyttä, kun vieläkin on aika täyttä tuolla koulukyyvissä, vaikka tuota, niin se on puotellut jo niitä tenavia reilun 50 ainakin tuohon matkan varrelle, ehkä enemmänkin, mutta mitä minä näin, niin otettava noita bensapönttöjä joku päivä Mitsun kyytiin, niin saa mopoon ja salengiin bensoa. Tää on hyvä olla vähän varastossa kotona sitäkin. Nyt on vähän kaappea paikka. No, men vappaalle. Joopa joo, sinne laskeutuu pamoki aurinko pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa kaukaisuuteen ja ilta tulloo pamokkiin. Ruvetaan päättelemään tämä lähetys pikkuhiljaa tähän.
kiitoksia kaikille katselijoille ja miksei kuuntelijoillekin. Ja me pallaillaan pikkuhiljaa asiaa huomenna uudella videolla ja ihmettelemme lisää. Koirat on täällä vähän levottomana, kun eivät ole vielä saaneet ruokaa. Siellä on vasta vaimon rillillä syntymässä pikkuhiljaa evästä koirille. Mennäänpä se hämääräksi nyt. Ja kiitoksia noista muutamista syntymäpäivätoivotuksista, mitä on tuolla kommenteissa tullut. En tiedä, mistä se on vuotanut se tieto. Tieto, että millä minun syntymäpäivä on, mutta niitä joka tapauksessa tuli. Tänään se oli ja meni. Pallaillaan tälle päivään. Se on moro.